Moi! Moi! Ja tervetuloa takas pitkästä aikaa pelivideoiden pariin. Tänään meillä olisi sitten vuorossa Hasmophopia, mikä nyt oli oikein lausuttu pelisarjaa. Eli me ollaan Mifelikalla tää ostettu jo kauan sitten, eikä olla oikeastaan pelattu vielä kertaakaan. Ja nyt sitten ajateltiin, että pitkästä aikaa pistetään nauhoitus päälle ja tehdään tänne YouTubeen pelivideoon. Ja katsotaan, uskallanko mä edes pelata tätä loppuun asti, koska mä en tykkää yhtään tämmöistä peleistä. Miffeli tykkää taas. Katsotaan, jos mä sekoonnin, niin soittakaa mulle apua. Mutta joo, me ei olla siis pelattu tätä oikeastaan ikinä. Mä en edes tiedä, miten. Näitä vissiin pystyy muuttaa täältä jotenkin. Miksi voi ostaa niinku 6 kameraa? Mä en tiedä. Voiko niitä jättää sitten johonkin? Näitä voi niinku muuttaa, mutta mulle ei ole mitään hajua. Miten? Mut mennään tuolla ihan vakiolla nyt, kun tehdään oma serveripeli ja kai tää on sitten, tai siis täällä on jotain siellä jobbia, että tää pystyy amateeri kaikkia. Okei. Eli mitäs me halutaan? Another team presentment here and fail. Eks me emme sinne haluta mennä, jos siellä on joku lähtenyt housut kintuissa. Ei housut kintuissa. Voi, se lähtee silleenkin, mutta... Tuusta, six bedroom, kauhean iso, ei liian iso talo. A small three bedroom, single floor house. Tää on hyvä, tää kuulostaa pieneltä ja hyvältä. Okei, yks kerroksina. Basement, oh shit, siellä on joku alakerta. Mä en tykkää niistä muutenkaan. We have recent information about the possible haunting at this location. Head there and gather as much evidence as you can so a ghost removal team can finish the job once you leave. More when you arrive. Onko täällä semmosia kilttejä kummituksia? Kaikkihan ne. Mistä nyt tää? Mikä tää on? Haunting. Täällä olisi vaan pelkkä kummitus. Mä en halua, että... Kaikki on kummituksia. Mennään täällä, koska täällä on pelkkä kummitus. Täällä ei ole ollenkaan hauttiin kiinni. Eli ei ole... Mikä se on suomeksi? Kummittelua siis. Siis niinku varmaan... tavaretten niin. Heittely. Ja tää on vaan kummitus. Joo, kokeillaan mennä tällä ja katsotaan miten käy. Ready up. Painaanko mäkin? Joo. Oh shit. Mä niin tuun kakkaamaan alleeni tässä. Be careful on the dark, the ghost can sense you. No niin, mä oon ainakin valo päällä koko ajan. Ai sen saat taskulaan. Mä otan taskulaan. Ja nyt me ollaan vissiin täällä meidän trakissa. Mä voin ottaa sen. Kello on, no totta kai, se on 12. Silloinhan ne kaikki tapahtuu. Täällä se on 5. Ota sä EVP. Mä en tiedä mitä ne on kaikki. Mitkä on meidän pro näissä? EVP oli se puhejuttu. Mitä täällä kaikkea on? Ja on ollut. 90% Mitäs sulla rataa noin? Mitä mä vaan pelaan CS:ää tässä? Mistä mä saan edes mun kamat päälle? Niin. Onks mulla kamoja? En mä tiedä. Rahaa sillä ainakin paljon. Eikö mitä tää? Rahaa kyllä on. Mulla on riivattuja kirjoja. Noni. Johan nyt. Hiirellä kikataan hiiri. Hui. Noni. Missä sä oot? Saat mun sisään. Katsot taksi. Sulla on lamppu. Sulla. Aha, ei kyllä näy. Miten tää edes toimii? Vitsi, mikä on animaatio. Ninja! Oho, nyt menee takakentoon. Mä otan lampu. Aha, miten mä otan eestä? Ajaa. Hiiri oikeesti se menee päälle. Hei, tää. Saanko tää ottaa jotakin taskuun lisää? Mä otan ton. Ota sä se kohisia tai joku. Eikö mä otan? Ota sun toi EVP. Mikä? Täältä, kyllä, se on... Mitäs mä otan vaan? En mä kyllä kameralla saa kuvia ottaa. Ota toi. Miten mä saan? Montas tästä saa otettua? Miten, saaks molempiin käsiin? Ha? Miten, nyt miten se ei toimi? Kuusta se vaihtaa niitä. Mikä tää? Pystyy puhuu. Haloo? Mites tää piti puhua jostain? Siitä kuuluu, siitä laittaa. Katsotaas noi... kummituksen puhuu. Mä pystyn ollenkaan...
Tässä oli jotenkin, että tässä puhuttiin tiimiin ja chattiin. Haloo. Tänään piti puhua johon. Okei, mutta jos mulla on tää kädessä, niin sit sulla on lamppu. Mä en halua olla pimeässä. Mä oon tästä, voiko ton kamera ottaa? Eikö? Joo, nyt mulla on kolme. Voiko sä ottaa? Sulla on joku kirja tuolla, teikö sä muistiinpanoja? Täälläkin on joku kamera, mutta mikä kamera toi? Onko se sitten yökamera? Siinä lukee 5. Pystyykö siinä ottaa 5 fotoa? Tässä ei näy ollenkaan, mitä mä kuulun. Hetkonen, miksi tää näkyy tuolla? Sieltääks tää jokin kuva? Mitä? Mä en nyt ymmärrä. No niin. Mulla on tää kamera, mutta... Tää ei niinku... Menee vihreä valo vaan päälle ja sitten toi kamera näkyy tossa mulla. Tosta se menee päälle ja pois päältä. Joo, okay. Hirveen oikeesti, mutta saanko sitä... En mä tiin. Mä menen taskulamppu kerrassa. Tää on paras. Kokaan tästä loppuun lamppu. Tai siis patteri. Me päästään tästä ulos. Täällä on avain. Täällä on avain. Siellä on... Eiks molempiin käsiin saa? Keyboard, Toggle, Night Vision, Moses, Web, kamera. Noni. Mennään! Mennään tekemään tämmönen tsekkauskierros. Joo, eli Discovery what type of ghost we are dealing with. Capture a photo of the ghost. Prevent ghost from hunting with the crucifix. Aha, missä on crucifix? Have a member of your team witness ghost event. Okei. Okay. Näetkö se sun kamera, että ottaako se niinku kuvia? Mikä kamera? Otaanko se tän käteen? Joo, ei sitä ottaa. Vaihtaa. Ja sitten kuuta, niin se... Noin. Ja kokeilepa hirveä oikeeta. Joo. Eli sä otat kuvia. Mulla on vissiin vaan videokuvaa sit. Mutta tässä on neljä. Neljä. Ei. Ei lähdetä ohi. Mitä? Okei. Okay. Lähdetään sitten kai sitten sinne taloon. Katsotaan koodia. Mä pidän tää mistä hyvä. Pääsee ulos? Mistä pääsee ulos? Tässä on ovi. Tässä on koodi. Häh? Läppäile ulostuskoodi. Ulostuskoodi. Okay. Se on okei. Okay. Hyi hitto mikä ääni. Mä pelkään jo nyt. Kato ihan hei, miksi mulla näkyy lamppu päällä vaikka... Hei, tää onkin hyvä. Miksi tää on näin pimeetä? En mä tykkää. Oi oi, kato kuinka kaunis. Tämmönen käytävä. Knock knock. Tää on Lukas, kun sulla on avain. Mulla on avain. Haluatko sä mennä ehdessä? Voin mä mennä. Jos mulla oli avain, mutta... Oven auki. Jätitsi se. Pitääkö se työntää auki? Yii! Tää aukee tolleen vähän kerralla. Voi täällä humisee. Toivottavasti tää ei ole liian pimeätä kuvaa sitten. No. Miksi tää voi olla isompi tää alue? Miksi täällä pitää valo pois päälle? Niin. Tykkään tästä. Tää on kyllä siis tosiipi. On. Mennään yhdessä. Saanko mä mun olkavalon päälle? Päännäs. Hei, ota sun lampu. Minkä lampu? Sulla on sähdä nää mites siellä. Kuusta. Otitko sen lampu? Mitkä? Siellä oli toinenkin lamppu. Käyn nyt hakee se vielä, mä tuun mukaan. Siftistä se juoksee. Joo, juoksee. Siinä oli lamppu, niin ota se. Mun mielestä täällä oli. Oli joo. Tuolla on tos. Eli eest. Ja sitten hiiren oikeeta, niin se avasi, että se muuten näe mitään. Tällainen... Ahaa, sensori. Vai pitääks mulla olla sitten valomies? Tällä sillä lukee... Sillä per... Juttui. Eritteitä. Niin. Jotain plasmaa. Mut näetkö se, jos mä näytän valoa? Näet, okei. Okay. Eli meidän pitää mennä sitten yhdessä. Ok. No sit mä haluan vaihtaa sen mun... Tää. Vaikka kamera. Miksi tää on näin lähellä? Mä en tykkää yhtään. Miks tässä on olkavalo, mut se ei toimi? Haloo, kummitus. Tää tonne kone. Mulla on tää suhisia päällä. Laitatko sä sun EMP päälle vai mikä se on? Joo. EMP. Se on päällä. Vihreätä näyttää. Sit kun se menee punaiselle, niin sitten on lähellä. Tai sit toi... Hyvä. Mä en tykkää tästä, kun ne avetaan oikein näin. Ja niitten pitäis avata. Kun se menee tolleen just niinku kauhuleppamaisesti. Tolleen tik tik tik. Hyi vitsi. No pupu. Tässä pitäisi olla joku sykemittari. Mä en niin tykkää tästä. Haluatko mun ottaa kitaraa ja itkeä itse? Haluatko nukkua tänne? En.
Täällä voi tutkia mulle näitä varmoja. Hei, tuossa saa sitä valon päälle. Miksei? Eikö muuten saa? Pitäisikö me jäädä tietty toi... Huhhuh. Mutta mä en ehkä pelkää niin paljon kuin jos täällä on vaan normaalia, kun täällä ei ole mikään demoni. Aini pitää yrittää musta lukea, kun puhuu vähän lujempaa, että kuuluu varmasti mikki. Hei! Jes, jäädään tänne! Pystyykö näihin muihin laittaa valoja? Pystyy varmaan. Täällä nyt mutta tuleeko sieltä silloin kummituksia jos? Jes! Hei, pistäis valot päälle koko käyn. No joo, aiotaan, niin mäkin näin sen. Niin, onko siellä? Tää on komero ja on. Joo. Mutta täällä ei varmaan se kummitus etu esiin, jos täällä pitää valoja päällä. Voisin veikata, että siinä on joku sellainen. Niin luo. Vähän veikkaa. Kokeillaan nyt kierrellä. Joo. Näistä nyt takas. Saanko noita auki? Koska no. Se niissä ainakaan on se kummitus. Ja vielä ollaan jotain rikkeröivää hettoja. Miten nyt lähtee pois täällä? No kitsit. Eikö sä oot komerus? Ei. Avaatko se siellä? Paina hiiren vasenta, niin se pikkusen kerrallaan avaa sitten. Aha. Kiitos. Noin. Tää on ihan hyvä. Noin. Ovet pyritään auki. Mä nyt mennä sitten tänne takas. Tää on paljon mukavampaa, kun saa valo päälle. Saatko? Saa. Jes. Noniin. Hyvä. Se me heti laittaa paloja päälle. Oliks täällä kello? Ota, mä pistän valo päälle. Oh, ihana. Miksei näin voi etsiä kummituksia? Tää olis paljon mukavampaa. Täällä on joku asunnon omistajan kuva. Aha. Tossa on joku nainen isolla hiekkarannalla. Mm. Eli täällä, onks tää sama nainen? Saaks nuotio vielä päälle? Tekeekö sulla mitään se mittari? Mikä? Ei, ei näy. Onks tää terassa? Siinä on vikin. Tää ei vissiin saa. Tuolta kyllä tämmönen hahmo. Ne on sulta, mutta mulla ei näy. Kai se on vaan joku... Mä en tiedä. Näs eteenpäin. Autolle. Tää täälläkin valo päällä. Mä tykkään nyt. Hän oli pihavalo. Sitä tuolla on sisällä. Täällä on auto. Mennään tätä mieluummin tonne nää alakertoja ensin läpi. Tää ei ole varmaan hyvä idea, että nää valot on päällä, mutta se ei haittaa. Sitten jos ei se kummitus löydy, niin sit pistää valot pois päältä. Täällä on huono. Ava, sä osaat käyttää ovia. Ei se ole osa. Se on lukos. Oh. Voi vitsi. Ei sitä saa auki. No siinä oli tämmönen täällä auki. Sinne syvemmältä, jos täällä vaikka. Okei. Okay. Onks täällä valo? Hei takaa. Miksi sammu kaikki valo? Sammu koko. Happas. Miksi? Hei, come on! Just ois ollut vähän turvallisempaa alalta. Täällä kukaan ei maksanut sähköä. No niin. Kyllä iso auto. Tää on auto täällä. Okei, katso se. Se valo täällä. Halo kummitus. Oletko sinne missä? Aha. Onks mattas? Tee paljon auto kummituksen. Sitä on kuuma täällä sisällä. Sitten kun pelaa vielä tällaista, niin ei auta oikein asiaa. Voitko näitä luuttaa näitä autoja? Mä näen. Näin, kun sulla on meidän pimeätä, kun sä et näe mitään. Tei ainakaan niinku kohinaa ei tuu mitään ja mä tiedän, haloo. Oho! Kiista tuli joku. Industrial Post. Näetkö sä tämän mun valokirja? Ei se on tämän. Ei se break. Okei. Ei mua kiinnosta nyt kyllä. Halo. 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 Kuuluu. Mennäänkö tarkastaa sen? Halo. U. Y. T. O. N. Y.
Täällä ei ainakaan, eli sitten mennään yläkertoon, että mehän ollaan muuten käyty jo. Eikö täällä ollut kellari? Odota. Eikö sä et pysty valitukseen? Miksi nämä valot lähti pois päältä? No tossa on tarkoitus. No kun ne ei toimi vielä. Ah, au! Jossain on kuule toi sähkökeskus. Sitten se kummitus vaan alussa ottaa pois. Sähkökeskus. Sulla pitäis varmaan olla se sun mittari täällä. Mäkin voisi olla tota, sun roolissa, niin näkyy vaan pimeätä, niin ainakaan näe mitä jos tulee. Se? Oliks täällä kellari? Yläkerta ainakin. Eli, mutta se kellari on varmaan se mikä on lukit. Ei täällä ole mitään. Näin. Tässä oli ovi. Täällä ei teillä käyttiä. Oho. Onks nää komeroita? Okei. Ei, onks toi saa? Joo, ei toimi enää valot. Nyt ne toimii vaan hetki. Haloo kummitus, are you here? Ghost. Voidaanko lähteä menee, ei täällä ole mitään? Yläkertaan. Voi voi. Niin missä tää menet, kun sä et näe, jos en mä näytä valoa? Mä näen sun ton tuikku. Joo, natisin. Mikä se on? Porto. Natisi porto. Siinä on taulu tippuna. Hyvä, käydään sitä raapista. Mitä sun mittari näyttää? Se vaan kohisee. Mut siinä on numeroita. 8-7. Eikö se pitäisi muuttua jossain? Joo, se nousee ylös. Okei, no se on 8-9. Oh shit, 90. 92-93. Oh no, onko se lähellä? No mun mittari ei näytä vielä mitään. Oletko se ollut täällä jossain? Mä näin kohdalla. Eikö on mulla tätä joku valo? Aijaa, mistä sä saat? Eikö se, jos menee tarpeeksi lähelle seinään. Niin. Eli voit mennä seiniä pitää. Joo. Eli täällä ei ole joku pojahuone, kun täällä on Ferrari. Missä se ovi on? Tossa. Täälläkin on kohdalla. Totta siis se ei ole pelottavan näköinen. Pikkasen on liian pimeätä, ei täällä oikeesti. Miksi sä oot? Minkä mennä? Mä oon täällä pojahuone. Tuppas se. Tää seurata mua. Come on! Miten niitä talvisia on päällä? Mitä tää niinku? 101, 103, 104, 105, 106, 107. Onko se paljon? On se enemmän kuin alku. Hei! Nyt on! Oh shit, välkkyy! Välkkyy! Välkkyykö sulla? Mikä välkkyy? Laskula. Laskula? Se on lähellä. Vedikö sä vessa vai vetikö sä? Mä vedin vessa. Sä ei tykännyt. Tää triggeröity siitä. Voi ei. Miks tää? Nyt vedään uudestaan. Okay. Nyt se on 86. Okei. Okay. Nyt saatti pois. Joo. Seurataan. Mihin se meni? Siinä tuli katsomaan, kun me oltiin siellä. Eikä se ei ole pojahuoneessa. Pitäisikö mun saada joku se... valokuvia? Ohi. Ei. Kuka haluaa oikeesti pelaa tällaisia pelejä? Se on niin ahdistavaa. Mä tehdään jotain muuta häiritä sitten. Pistää palaa. Viis. Oli. Mä tämän radion päältä. Pois päältä. Vaapalle. Vähän joku tytönhuone vissi. Mä olin tulos. Hui. Täällä on täyskyy, totta kai. Kyy. Täyskyy tietenkin. Ja pitää ärsyttää. Joo, tuukseni jatketaan. Okay. Kun se varmaan pitäisi näkyä, niin... Hei! Oh. Sinne, minne pitää? Pitääks meidän mennä sitä kohtaa? Vitsi kun vilikkuu. Se... Apua! Hyi, se tulee, ota ku... Se on siinä, ota ku... Ai tästä? Se otta kuvaa, siinä on kirves! Wow! Mä se otti sut! Saiks se mut vai? Hyi. Mistä se ottaa? Hyi. Upo.
Mitä tapahtuu? Mä en yksin tänne. Synnyks sä uudestaan? Mä oon haamu. Siis sä kuolet pysyvästi vai? Hei, come on! En mä halunnut tulla kuolemaan sinne. Tuu häviä mun putava. Ah, hei, sä pystyt silleen tutkii sitä. Mut kun siitä pitää vissi ottaa kuva. Nyt hiljaa kohdassa. Se kamera on mun ruumiin vieressä. Mä ehkä sain siitä kuvan tai sitten. Mistä? Okei. Okay. Mistä se ei soittaa? Sun se piti olla kummitus, iloinen kummitus. Kirves kädessä. No joo, siinä oli vielä kirves kädessä. Nyt kun mä joudun yksin tulee sinne, voi elämä kevät. Vähän näyttää mukavalta. Nyt sä oot vissiin lähellä. Hyvi, hyvi. Kuulet sä mut? Hyvi. Oi, mä näytän. Jos sä lähellä? No, minä tässä. Oppa. Eikö sä näy mut? Hyi! Mikä taisi kuolla? No. Oho, kato, se kuristi. No joo. Oho, jää. Mä luulen, että se on joku kilttikummitus. Ei ollut, no niin. Mitä tää hyvin? Ei ees päästy peliä läpi. Mä en tajua. Oi, joi. Onpa vaikeeta. Joo. Mä tein siitä, että pitänyt ottaa varmaan kuvaa äkkiä lähteä meneen. Niin varmaan. Mut miksi ne pitää olla tommosia tappajia? Nyt asia. Joo. Se oli vissiin siinä. Me peilattiin. Otetaan joku toinen. Joo. No mutta ehkä me pistetään... Mä katon tuota meidän nauhoitukset. Tässä on kuitenkin mennyt parikymmentä minsaa. Niin tää oli harjoitteluottelu niin sanotusti. Elikkä olihan se vähän tommoista, mutta katsotaan seuraavaksi. Kokeillaan vähän paremmin siinä sitten vielä mennä. Mutta tää oli tämmönen ensimmäinen jakso ja... Kai me tehdään 1-2 jaksoa vielä lisää tätä, varmaan putkeen nauhoitellaan, mutta laitetaan sitten erikseen, niin. Toivottavasti jaksoitte katsoa loppuun asti, jos tykkäsitte, pistäkää sitä peukkuu ylöspäin, ja laittakaa kommentteja vähän, että miten meni tai jotain apuja, että jos tarvii, niin me ei ole katsottu YouTubesta ihan vaan sen takia näitä pelivideoita, että sit me ei tiedetä mitään. Mitään. Pistäkää kommentteja alas, ja me nähdään ensi video parissa, se on siihen asti. Ani, mun nimi on Mussi, ja tässä mun vieressä on Mippeli. Ja ollaan Mussi ja Mippeli, nähdään ensi videossa. Hei hei! Moi moi!